siitä, että olet tosiaan LAMKin alumni. Mitä tulit valinneeksi LAMKin opinahjoksi ja miten valitsit kyseisen alan, mitä lähdin tulemaan? No tosiaan joo, mä oon valmis, kun tuolla lukasin tällaisen BBA-tutkinnon tuolla liiketalouden laitoksella englannin kielellä. Ja peruslahtalaisena tuntui, mä kävin intin jälkeen vähän kokeilemaan tuolla Turussa ja oikein Turku maistunut ja ymmärsin, että itse, että täällä on kotikaupungissa hyvä mahdollisuus opiskeluun ja pääsin sisään, ajattelin, että meillä on vielä vahvuuksia, mulla on hyvä ikku, niin luetaan englanniksi paperit tuonne taskuun ja hyvinhän se siitä sitten lähti lutviutumaan. Ei se kummempaa valintaa, mulla oli läheiset ja harrastukset ja mitä siihen maailman aikaan mulla oli käynnissä, niin kaikki lähellä vanhassa, niin tuntui sujuvaa laittaa opiskelu siihen samaan ikkuun ja toimihan se. Jos sä joutuisit tänä päivänä valitsemaan uudestaan, mitä sä lähdet opiskelemaan, niin olisiko se valinta edelleen sama? No kyllä se itse asiassa olisi, että ainakin tällä nyt kun katsoo jälkiviisana taaksepäin, niin kyllä mä sellaista alaa luin, että siitä on ollut ihan oikeaa apua mulle. Että mä en usko, että mikään muu olisi ollut mulle, jos mä olisin tiennyt, että jos tulee ammatiltani niin rap-artisti, niin kaupallinen tutkinto kävi siihen tosi hyvin, että bisnestä tämä on tämä meidänkin homma. Hyvin se sanoi, että ottaisin varmasti ihan saman liian. Osaatko tarkemmin kertoa, että mitä sä oot hyötynyt siitä opiskelusta ja opinnoista, että suoritit sen loppuun ja nyt oot rap-artistina, miten sä oot hyötynyt käytännössä siitä? Joo, mä en sano, että kaupallisen alan lukeminen johtaa rap-artistiin, mutta mulla oli silloin heti ihan suoranaista hyötyä, mä pidin 4 vuotta omaa vaateliikettä semmoista kuin pointoa tuossa Aleksanteri Kadun varrella Lahdessa ja siinä pääsi heti sitten suoraan soveltaan moniakin juttuja, mutta kyllä sitä vaan kaiken maailman niin kuivalta, kun ne silloin kansantaloustieteen tuntuu, mutta Rokio Jukan elävät esimerkit, niin kyllä niin vaan tuolla noin miettii vaikka albumia tuotteena ja jotain niin kuin albumikaarta niin kuin studion pöydältä kauppojen hyllylle, niin siinä on monta tällaista, mitkä niin kuin tulee bisneskoulusta niin kuin tutuksi, niin ne niiden vaan on takarajoissa, vaikka ei silleen suoraan ajattele, mutta monta kertaa on tullut, että itse mä en tiedä, miten tämä homma menee. Kyllä vaan sinne on juntattu. Niin kuin mainitsit, niin olet ollut yrittäjänä pitkään pitänyt liikettä Lahdessa, niin mitä sä voit aikas yrittäjänä ja pystytkö suosittelemaan nuorille ja valmistuville opiskelijoille yrittäjän uraa? No ihan ehdottomasti, että silloin kun koulussa sitten vähän valtailtiin noita minkälaisia kursseja ottaa ja mä yritin vähän keskittyä sitten markkinointiin ja tällaiseen näin ja koko ajan ajattelin vähän siitä koulunkäyntiä sitä silmällä pitää, että mä varmaan joskus oman firman perustaja ja se kävikin sitten yhtäkkiä hyvin äkkiä. Mulla kävi kaupan kanssa vähän hullusti silleen, että musanhommat lähti kovaan asteeseen ja mulla ei ollut enää niin paljon kauppoja. Että se on yrittäjän homma on 24H, pitää koko ajan olla siihen kiinni ja mä en ehkä ihan siihen kyennyt. Ja valitsin tosi haastavaa silleen, että mulla oli hyvin niin kuin rajattu tietyn genren tai piirin vaatetta ja niin hieno kaupunki kun Lahti onkin, niin täällä ei ehkä ihan riittänyt silloin tulemaan pyörittämään sellaista. Mutta mä en missään tapauksessa sanoa, että me joudun sen yrityksen kuoppaamaan, niin ei tullut mitään yrittämisen pelkoa. Että niin kuin yrittäjänähän mä tätä puolitoilihommaa teen. Että ilman muuta jäi kovan kipinä ja ehdottomasti suosittelen omille siiville vaan, ja mikä se siis jopa on kuollut oman omansa. Sä oot tunnettu nyt lahtelaisuudesta ja sä tuot Lahteen kovasti esille, niin mitä sä sanoit, miten opiskelijat voi viettää aikaa Lahdessa? No sehän on opiskelijasta itsestään kiinni, että mä myönnän sen, että vaikka iso Lahti sydän on ja näin, mutta kyllä tietenkin hävitään ehkä Helsingille ja isoille kaupungille, isossa on aina enemmän, mutta mä en ole mikään semmoinen superopiskelija, että mä en siellä ihan ylimmäisenä haalarit päässä käyn ollut juoksemassa, mutta meillä oli hyvä tiimi silloin ja meillä oli ainakin omat opiskelijan bileet ja muut, mitä oli, ne oli tosi hauskoja ja oli niin kuin onneksi aktiivisia opiskelijatovereita siinä, jotka sitten keksi hyvin juttuja. Meillä on miljoonasti kaikki vaikka niin kuin liikuntaan, viittaavia mahiksiin vaikka, että miksei voi mennä vaikka vierumelle tai johonkin pitää joku opiskelija-olympialaiset siinä ja yhdistää niin kuin kaikki tällaisia liikunta-aktiviteetteja ja muita. Mun mielestä niin kuin opiskelija ja opiskelijat tekee ehkä sen niin kuin
jengiä te olette, niin sitä eläväisempi opiskelijakulttuuria tämä vähän on manikseton ilman muuta, ei saa olla jää matalana ja olla passiivinen. Näin on. Mutta mitäs sä itse vietät vapaa-aikaasi? No vapaa-aika on tänä päivänä aika kortilla ja tärkeämpää kuin koskaan. Että, kierrän Suomeen melkoisella tahdilla ja sitten kun pääsee kotiin, niin tällä hetkellä ne on aika sellaisia hyvin perinteisiä, että niinku vaimo ja perhe ja niinku sukulaisten kanssa, läheisten ihmisten kanssa yritän jatkaa mun pientä aikaa, että mun kuntalapset ja muut saisi joskus kuvitetään nähäkin, että on enemmän tällaista aika perhekeskeistä, sitten tietysti ystäviä ja harrastuksia, että mä oon tosi liikunnallinen jätkä, että putikset ja korikset ja kielot pitää ehtiä pelaamaan, että kyllä tuolla kaukaloissa ja korisparkenteilla aika paljon sitten menee, ja sitten tosiaan läheisten ihmisten parissa. Aika tällaisia perustuksia. Mennään sitten hieman musiikkipuoleen, niin voisitko kertoa meille, mikä tai kuka on sun musiikkien innoittaja? Wow, mä oon sen ikäinen jätkä, että mä kasvoin just siellä vähän niin kuin moni puhuu sellaisesta hip-hopin golden erasta, 90-luvun alkupuolen kasarin loput, yleinen alun sellaiset kovat nimet, niin ne on mulle sen kivien tonne istuttaneet. Ja ei ole ehkä yhtä mitään sellaista, mikä voisi tiputtaa, mutta kyllä ihan aika paljon, mitä vaikka Jay-Z on rakentanut itsestään tuollaisen supermogulin ja kuitenkin ei ollut yhtään mitään, niin olen lähestulkoon Yhdysvaltain presidentti tuolla arvollaan, mutta kaikki klassiset Snoop Doggit ja Ice Cubeit ja muut, niin ne niitä mun vaikuttajia on ollut silleen, mutta nykyään mä ihailen taitoa, että jos on hyvä räppäri, niin kyllä mä nostan hattuja niistä inspiroidun, hyvä hip-hopi on tänä päivänä tullut paljon, että nykyään on silleen, että saattaa olla paljonkin mua nuorempia artisti, mitä saattaa sieltä niin toimii jopa vaikuttaa tänne nykyään. Taito kuuluu. Ja yhdistetään sitten kaksi asiaa sun elämässä, eli räppi ja Lahti. Niin miten sä sait idean ja innoituksen tähän kotona biisiin? No sitten ei kauhean sylältä tarvinnut kaivaa. Että mä tajusin, että aika kauan pyörinyt näissä meidän piireissä ja multa vielä puuttuu se kotikaupunkibiisi, että se on meidän musassa aina sellainen silmiinpistävä juttu, että räppärit yleensä sinä omaa niinku paikkaansa, mistä ne ponnistaa, niin sitä hekkutetaan, vaikka se olisi minä perä Seinäjoki. Mun mielestä on ollut silloin lailla, että jos on perä Seinäjoki, niin tämä oli vaan hyvä, olkaa ylpeyty siitä. Tosiaan, niin me tehtiin joskus poikien kanssa junnuna sellainen yksi Lahti-biisi, mutta mä ajattelin, että tämä ei ihan riitä, että se on pakko omalle ihan myöhäisille tehdä kotikaupunkin hehkutus, että mä koen tosi tärkeää, että mä arvostan meidän omia urheiluseuroja ja mä olin vaan mies, että oli Hansin mies ja hän se Laarin mies, niin itse mä oon viitan tuohon harteille laittanut, että mä ajattelin, että kyllä mulla on pakko tehdä myös biisiä, kyllä nää kunnolla viesti perille, että moni aina luulee edellisesti helsinkiläisiksi tuolla vaikka Pohjanmaan perukalla kiertäessä, niin ne aina aloittaa puhumaan, että no teillä siellä Helsingissä, niin joutuu aina silleen, ja mä oon laista, että nyt pitää aina tuoda esiin, niin nyt on ainakin sellainen nimikirjoitus laitettu tuolla lakkalaisuuden alle, että kelpaa. Kyllä kelpaa, hieno nimi Green Songkin. Minkälaiset loppuvuoden suunnitelmat sulla on nyt 2013 viedään päätökseen? Minkälaisissa merkeissä? No joo, oli ihan tosi siisti vuosi. Hieno keikkakesä, hienoja festareita ja nähnyt sellaisen oman jutun kasvamisen tässä. Ja mulla oli ihan parempi fiilis, kun koskaan lähtee uudelleen tekoon. Päätin, että tässä nyt syyspimeällä niin oikeasti mennäänkin takaisin studioon. Ja on päätetty, että huhtikuun loppu, toukokuun alku viimeistään ensi vuonna, niin uusi albumi on pihalla. Ensi kesänä on sitten taas uutta kamaa, mitä tulkataan. Ja justiinsa oli tuossa studiossa, että uuden levyn ensimmäisen biisi on saatu valmiiksi ja kolon mainitaan kohtiin. Kevättä kohti, että siihen sitten onkin suunnitelmaa. Keikkaillaan tietysti koko ajan, ei ihan niin tiheesti kuin kesällä, mutta keikkaillaan silti, että mitä varsinaista keikkataulua ei pidetä. Keikat pyörii ja studiossa ollaan levyteossa ja se on suunnitelma aina siinä päivänä vuodessa. Keikat pyörii tosiaan niin kuin tänäänkin. Sanoit tuossa, että mielenkiintoinen paikka heittää keikkaan. Nähdään siis Bradi myöhemmin tässä lavalla. Mä heitän sulle pari pikasta kysymystä. Aina tullut. Mikä on parasta Lankissa? Se, että mä valmistuin sieltä. Kiitostaa kaikille joustaville, yliopettajille ja muille. Mullehan siinä oli tietysti parasta oikeasti se sijainti, että lahtalaiset
kansainvälisestä toimistosta, Hassisen Elisan, niin, oikeana kätenä siinä ja koordinoin nimenomaan vaihtareiden meininkiä ja oli siinä vähän vaihtareiden esiliinana ja se oli tosi kiva kokemus. Ja mulle jäi semmoinen kuva, että meillä vankissa voidaan sanoa näin, niin on tosi hyvin hoidettu toi vaihtaripuoli ja kansainvälinen puoli, niin se jäi mulle tosi semmoisena lämpimänä muistona. Se oli tosi hyvä meininki. Mikä on parasta Lahdessa? No Lankin opiskelijat tietenkin. Ja, no, parasta Lahdessa on miten nyt sanoisin? No kyllä mä joudun urheilumiehenä sanoa, että on tosi mahtavaa, että meillä on mais kolmeen pääsarjan seuraa kannattaa. Ja mä toivon, että lahtolaiset ei valkkaisi vaikka vaan yhtä lajia, että käytäisi kaikissa matseissa ja tolleen. Me joudun kyllä liikuttaa, että tämä on ainutkertainen homma, että pystyy olemaan niin kuin noin monen jenkin kannattaja, jos haluaa vielä urheilua tähän hommaan. Mikä on parasta musiikissa? Musiikissa? Ylipäänsä. Kaikessa musiikissa. Wow. Musiikin voima niin kuin vaikuttaa ihmisen tunnetiloihin ja tälleen liikuttaa ja koskettaa ja luoda fiiliksiä. Ja mä oon kokenut sen silleen, että on maailman siistejä juttu artistina ollut saada semmoisen palautteen, että on oikeasti vaikka joku muuttanut joku elämää tai tsempattu joku jostain. Vaikka sairaan ihmisen tai masentuneen ihmisen tai jonkun, niin jos on joku musiikilla saanut niin kuutta nostetta ja voimaa elämäänsä, niin se on ihan älytön voima. Se on tosi hieno, että puhutaan musiikilla. Onko sinulla vielä jotain, mitä haluaisit sanoa näille aloittaville opiskelijoille ja myöskin jatkavia opiskelijoita, niin ihan yleiset terveiset tsempit opiskeluun. No joo, sanotaan näin, että olkaa siellä koulussa, ei varmaan kukaan sano, että tai on mitään paikalla ollut velvollisuutta välttämättä, en tiedä onko mitään semmoista, mutta meillä oli ainakin aika vapaata ja mä oon vähän semmoinen PC-potkittava ollut aina, ei mä hirveästi näkynyt, jos se ei ollut pakko. Mä huomasin sen aika äkkiä, että se kannattaa olla siellä tunneilla. Ja ne NS-läksyt, vaikka onkin aikuisia, niin läksyjä, ne on siellä lankissakin, niin tehkää ne tehtävät, niin ne kokeet on huomattavasti isimpiä. Mä oon esimerkiksi ihan umpisurkeen matikassa ja vähän oli siellä bisnespuolella pakko matikkaa ottaa. Mä tein läksyt ja yhtäkkiä on kiitettäviä, että mä en ollut koskaan todennut mitään vastaavaa. Mulla kesti vähän pidempään ymmärtää, että niin läksi, ettei ole paikalla olla voimaa. Kyllä se ihan hienosti pärjää rikollut kovaa paikalla, niin kyllä se sieltä tulee se vakkutasku. Ja siitä on vielä tosi paljon hyötyä. Loistavaa, kiitoksia. Tähänhän ei tämän enempää, me nähdään sinut kohta sitten lavalla. Niin nähdäänkin. Se on ensimmäisiä kertoja, kun joutuu tänne ylöspäin kattomaan teille. Älkää pidäkö mua mitenkään ylpeänä, jos mä olen, mutta minun on tänään pakko silti vetää teille jonkun.